Tää on nyt siis se loitsumalja. Siinä on jo, tässä luettelossakin on se loitsun teksti, kyllä se on aika pitkä. Että mä katson mitä kieltä se oli jotakin. Syyriaa jollakin Itä-Aramean murteella. Ja sitten vaikutteita joitakin. Toto sitten se sellainen sinetti, mikä niin kuin modernikin sinettilemme siinä on. Ja samaan tapaan näitä on siis käytetty niin kuin omistajan henkilöllisyyden tällaisena niin kuin sinettinä sen asian niin kuin varmentamiseen, että kyse on. Ei Suomessa näe missään museossa. Täällä ei ole sellaista museoa, jossa olisimme. Mutta nämä tosiaan nyt on ainoat käsittääkseni irakilaiset rahat, jotka kokoelmissa on.